Ai moi, mun nimi on Kerkko ja te löysitte mut chillaamassa hotellihuoneessa. Huomattavasti häiriintyneempää yökyläilyä on luvassa kauhuelokuvassa Psycho 2. '70-80-luvun vaihde oli slasher-kauhun kulta-aikaa, joten mikäpä olisikaan ollut otollisempi aika tuoda takaisin genren alkuperäinen klassikko Psycho. Mutta miettikää millainen riski on ollut tarttua yhden kaikkien aikojen vaikutusvaltaisimpien elokuvaohjaajien teokseen, joka ei ole klassikko pelkästään omassa genressään. Pelkkä ajatuskin tuntuu härskin opportunistiselta, varsinkin kun Alfred Hitchcockin kuolemasta oli kulunut vain muutama vuosi. Tätä nykyään uskaltaa jo odottaa, että hittielokuvalle voidaan tuottaa onnistunut jatko-osa vielä vuosia myöhemmin, mutta vuonna 1983 sellainen oli poikkeuksellista. Kaiken järjen mukaan Psycho 2 olisikin pitänyt jäädä pelkäksi suoraan kotilevitykseen päätyväksi kunnianhimottomaksi rahastukseksi. Elokuva tarjoaa kuitenkin positiivisen yllätyksen. Onnistumisesta voidaan kiittää erityisesti kolmea ihmistä. Ensimmäisenä ohjaaja Richard Franklin, joka tunsi Hitchcockin henkilökohtaisesti ja halusi selvästi varmistaa, että jatko-osa tuotetaan alkuperäisen mestariteoksen hengessä. Toisena käsikirjoittaja Tom Holland, josta sukeutui myös kuuluisa kauhuohjaaja. Ja ei, en tarkoita sitä Spider-Manin esittäjää. Mä olen aiemmin tässä sarjassa kritisoinut yhtä Hollandin kuuluisimmista teoksista, mutta Psycho 2 käsikirjoitus on vahva. Jopa niin onnistunut, että se vakuutti myös elokuvan vastentahtoisen päätähden. Mistä päästäänkin kolmanteen menestystekijään. Anthony Perkins solahtaa takaisin Norman Batesin rooliin niin luontevasti, ettei millään uskoisi välissä olleen pariakymmentä vuotta. Hänen koko olemuksensa liikkuu mestarillisesti hauraasta olosuhteiden uhrista kylmäverisen tappajan sivupersoonaan. Norman Bates voittaa katsojan sympatiat puolelleen toisin kuin tyypilliset slasher-pajikset, jotka ovat armottomia tappokoneita. Batesin motellille palaaminen oli kuitenkin kaikkea muuta kuin itsestäänselvyys. Ensimmäisen Psykon aikaan Perkinsista povattiin Hollywoodin seuraavaa suurta sydäntensärkeä, mutta Norman Bates langetti pitkän varjon. Perkins jää roolin vangiksi, joten ei ihme, että hän harasi vastaan. Hollandin dramaattinen käsikirjoitus teki kuitenkin vaikutuksen. Kun Perkins hyppäsi mukaan, median ja tuotantoyhtiön kiinnostus projektia kohtaan nousi aivan uudelle tasolle. Budjetti kasvoi ja elokuva pääsi teatterilevitykseen. Hitchcockin perikuntakin antoi projektille siunauksensa. Tilanne olisi varmasti ollut toinen, jos elokuva olisi pohjautunut Psykon luojan Robert Blockin viralliseen Psycho 2-kirjaan. Vuonna 1982 julkaistu romaani lähetti Norman Batesin Hollywoodiin viihdeteollisuutta kritisoivassa hengessä. Tällainen parodinen satiirinen sävy olisi varmastikin nakertanut alkuperäisen Psykon voimaa. Elokuva sijoittuu 20 vuotta alkuperäisten tapahtumien jälkeen. Norman vaikuttaa selättäneen demoninsa, joten oikeus toteaa hänet kelvolliseksi palaamaan yhteiskuntaan. Norman suuntaa kotiin, takaisin pahoja muistoja hyökyvälle Batesin motellille. Mä tiedän, että me ollaan vasta leffan alussa, mutta paluukohtaus on yksi elokuvan ehdottomista kohokohdista. Talo näyttää yhtä pahaenteiseltä kuin 20 vuotta aikaisemmin. Yksi asia mua kuitenkin risoo todella paljon. Tän elokuvan keskeisiä teemoja on Normanin hapuilu ja kipuilu menneisyyden kanssa. Mutta että hän alkaa nähdä harhoja 5 minuuttia kotiinpalun jälkeen. Tyyliin ding dong, kuka siellä? Äiti. 20 vuoden terapia lentää kertaheitolla ikkunasta ulos. Ongelmat jatkuvat, kun Norman tutustuu motellia pyörittävään Toomiin, jota Dennis Franz esittää niin niljakkaasti, että tekee meillä laittaa käsidesiä. Heti tietää, että kuka kuolee ensimmäisenä. Tämä limanuljaska on muuttanut motellin tuntihintaiseksi bilemestaksi täynnä kyseenalaisia vieraita. Niinpä Norman irtisanoo hänet ja päättää pistää motellin uuteen uskoon omin voimin. Norman saa toisen duunin paikallisesta ravintolasta, jonka omistaja uskoo toisiin mahdollisuuksiin. Tämän duunin kautta Norman tutustuu nuoreen tarjoilijatar Maryin. Kaksikon ystävyys vahvistuu tyylikkäästi elokuvan edetessä. Mary auttaa Normania taistelemaan menneisyyden haamuja vastaan, mutta ei ehkä itse olekaan ihan niin viaton kuin miltä aluksi näyttää. Maryn rooliin kaavailtiin alun perin kauhukuningatar Jamie Lee Curtisia. Tämä olisi ollut sopiva hatunnosto Curtisin äitiä Janet Leeta kohtaan, mutta mä nautin myös vähemmän tunnetun Meg Tillin maanläheisestä roolisuorituksesta.
Elokuva on kaiken lisäksi jo muutenkin täynnä viittauksia alkuperäiseen Psykoon. Kuvauksesta vastaa Dean Cundey, jonka kädenjälkeä voi ihailla klassikoissa kuten Jurassic Park, Paluu tulevaisuuteen, Apollo 13, Roadhouse. Näitä olisi loputon lista. Cundey toisintaa useita Psykon ikonisia ruutuja ja valaistuskin on selvästi suunniteltu niin, että elokuva toimisi alkuperäisen tapaan myös mustavalkoisena. Mutta erityisesti mä nautin kaikista yläkulmasta ja kraanakameralla kuvatuista otoksista. Kuulemme myös Bernard Herrmannin piinaavan psykotunnarin muutamaan otteeseen, joskin suuremman musiikillisen vaikutuksen tekee Jerry Goldsmithin herkkä score. Viittaukset jatkuvat roolituksessa. Anthony Perkins ei nimittäin ole ainoa, joka palaa rooliinsa vuosikymmenten tauon jälkeen, vaan myös muun muassa Vera Miles palaa esittämään Laila Loomista. Laila vastustaa Normanin vapautusta tämän tapettua Lailan siskon. Ei kestä pitkään ennen kuin Normanin todellisuuden taju alkaa jälleen hämärtyä. Hän saa uhkaavia viestejä ja puhelinsoittoja ja on näkevinään äitinsä kotitalon ikkunassa. Motelin ympäristössä tapahtuvat murhat antavat lisää viitteitä Normanin lipsahtamisesta takaisin tappaviin tapoihinsa. Taustalla on kuitenkin Laila Loomisin salajuoni. Täytyy nostaa hattua Vera Milesille, että hän palaa rooliin pitkän tauon jälkeen ja vieläpä pahiksena. Laila hiippailee Normanin tiluksilla äidiksi pukeutuneena, horjuttaakseen Normanin mielenterveyttä ja todistaakseen, ettei hän ole vielä yhteiskuntakelpoinen. Eikä Laila juonittele yksin. Leffassa mainitaan, että Lailan aviomies Sam on kuollut. Sam on tietenkin tuttu myös ensimmäistä Psykosta, jossa hän oli Lailan siskon miesystävä. Eli ilmeisesti Sam on ehtinyt sitten olla kummankin siskon kanssa. Hei, en tuomitse. Kyllä Eukon systerin kanssa saa naimisiin mennä. Saa vai? Saa. Joskus on jopa pakkokin. Lailan ja Samin avioliitosta on syntynyt tytär. Toinen salajuonittelija, Mary. Laila haluaa palauttaa Normanin vankilaan hinnalla millä hyvänsä, mutta Mary alkaa pikkuhiljaa epäröidä. Hän tunnustaa osallisuutensa Normanille, mutta kenties liian myöhään. Normanin päässä alkaa viirata ja jälleen kerran voimme vain ihailla Anthony Perkinsin hyytävää roolisuoritusta. Jännitteiden kasvaessa Normanin terapeutti saapuu tarkastuskäynnille. Tämä johtaa kenties elokuvan turhimpaan tappoon. Terapeutin roolissa nähdään karismaattinen Robert Loggia, yksi mun suosikkiluonnennäyttelijöistä, ja hän kuolee, kun paniikissa oleva Mary tuikkaa veitsen vahingossa hänen rintaansa. Robert nostaa yleensä elokuvan kuin elokuvan tasoa pelkällä läsnäolollaan ja olisi ansainnut parempaa. Tapoista puheen ollen, vaikka Psyko 2 noin yleisesti ottaen pitää hyvin kiinni Hitchcockin tyylistä, se ei täysin välty slasher-genren pakonomaisilta tunnuspiirteiltä. Elokuva oikein herkuttelee 80-lukulaisilla erikoistehosteilla. Nämä raakuudet eivät kuitenkaan täysin varasta huomiota taidokkaasti rakentuvalta tunnelmalta. Mun suosikkitappojen nähdään aivan elokuvan viime sekunneilla. Elokuva tarjoaa vielä viimeisen twistin paljastamalla, että ravintolan omistaja onkin Normanin biologinen äiti, että kiltin pinnan alla piileekin aivan yhtä sekovoltsityyppi kuin poikansakin. Tämä käänne tuntuu aika turhalta, mutta Norman on valmis hautaamaan oidipaaliset ongelmansa kirjaimellisesti. Hän tarttuu lapioon ja pamauttaa äidin pään pannukakuksi. Psyko 2 ei ole mitään syytä olla näin hyvä. Se ylittää odotukset niin kauhuleffan jatko-osana kuin jatko-osana ylipäänsä. Kaikesta paistaa läpi tekijöiden kunnioitus lähdemateriaaleja kohtaan. Ja Anthony Perkins loistaa elokuvan traagisena antisankarina, joka ei ole paha vain pahuuttaan. Sinä taas voit hyvää hyvyyttäsi tykätä tästä videosta ja tilata mun YouTube-kanavan, jolta löydät lisää 80-luvun elokuvahelmiä. Kiitos, että katsoit tämän videon.